Elikkäs toisen kerran terve taas kaikille. Terve taas kaikille siis. Me vihataan tätä. Me tehtiin tää kerran, mutta tämä älykääppiä ei osannut pistää. Ai, miksi se ei näy? Tämä älykääppiä oli silleen, että joo hei, aloitetaan nyt kuvaa tää kaiken tunnin säädön jälkeen. Me kuvattiin puoli tuntia näitten kanssa. Ja sitten me säädettiin tän kai me saadaan aloitettua tunti, eli 1,5 tuntia. Ja lisäksi tää älykääppiä oli pistänyt, tai ei saa pistänyt, mä en osaa lausua sitä. No kuitenkin silleen, ettei videosta kuulu meidän ääntä, right? Ja niin, kaikki meni päin mikä piti mennä päin munaa, mutta meni kaikki päin joten ei uusis. Ja niin, lukekaa nää. Nää on pahoja. Ai, mun käsi jäi väliin. Okei, elikkä siis mä aloitan. Onko täällä vedetty nuuska? Ei. Mitä sitten lapsia, kun täällä on vedetty puskaa? Ei. Mitä? Okei. Nää ei tehdä kuulee. Hyvä. Noin. Ei tarvitse ottaa. Mä aloitin silloin. Joo, mut nyt mä aloitin. Be famous homosexual. Heteroseksuaala. Mä oon homoseksuaali. Mitä? Oi! Voi Pyöritetään. Oikein saisit sanoa itse asiassa aloittaa. Mikä? Se on tolla puolella. Oranssi. Ei ku... Mikä se on? Oranssi. Siis se on toi. Wow. Tai sitten me vaan syödään, jos me ymmärretään, niin me syödään summan mutikas noit. Näytä. Joo, ja mikä tää voi olla? Mä haluan ensin tehdä. Tää voi olla kookospähkinä tai vauvan vaipat. Tämä vauvan vaipat tai joku muu. Jesper, Peppupyyhkeet. Niin. Mä en uskalla. Suuhun. I love you, baby, so much. Sulka tulos. Voi baby. Vei vauvan pyyhe. Eli mä kuvataan aika lyhyt video tässä nyt. Me kuvattiin äsken 4-minuuttinen video, joku semmonen. Kuvattiin. 30 minuuttia. Ei kuvattu. Kuvattiin, mä katon. Kuvataan silleen, että... No, monta kysymystä niinku... Vedetään summan muutikas. Ei! Siinä. Ai niin, mä saan pyörittää. Kato tämmönen meidän juttu. Se on enemmän sinisen puolella, joten rainbow. Se on liila kyllä. Rainbow, tutti frutti, haha. Sitten meillä on niitä. Kyllä siellä. Tässä. Onko se? Paista sui! Ota sui! Mitä sä teit? What have you done to me? Ja mikä se oli? Tutti frutti tai... Kumpa siellä on semmonen maku koiran kusi. Tiedättekö te mitä muuten tänään tapahtui? Tää oli Saksan tunnilla. Tuolla... Oho, mä kerron yksityiskohdat ja niin koira tuli siihen tolpalle kuseen. Se poika vaan kaantui, se koira tuli siihen tolpalle, kun mä oon silleen... Kusiks se mun selkä? En mä tiedä. Mä otin huppariveikkoja ja katoin. Ei siis haisee kun selkä. Hyi saatana! Niin vittu jos tommonen niinku maku olis. Niinku hyi. Mun vuoro. Sekin. Ei mitään naisia vastaan.
Love poor with Jesus Christ and go to him. Saatan. Onks toi saatana? Joo, se on saatana. Ei voida kuin saatana. Voi pyöri tänne sitä rullaa saatana mekkeeri. Mekkeeri! Älä liikuta! Musta. Tai toi. Niin se on tää. Onks se tää? Ruskea. Tämä. Suklaa, vannukas tai koiranruoka. Tämä. Syö se. Syö se! Syö! Mä en ois pureskellut sitä. Mä maistan jo sen. Se on koiranruoka. Okei. Okay. Itse asiassa, mitä mulla tuu vohtokorke? Eiku... Suklaa. Hakkeralle. Tää koiranruoka. Tää jätkä tässä pumppaa näitä ilmapalloja. Kyllä. Ne on vesi-ilmapalloja. Idiootti. Vesi-ilmapalloja. Eiku sun vuoke. Älä please tee tuota orgasmia. Semmoisen ketä teet sen. Vittu mun peräs. Tiedättekö te mitä? Tää Vaikka Mä en oikeastaan tiedä mikä on carbonara. Mut ihan sama. Ei! haittaako? Jos näytät. Joo. Joo! Itse asiassa haittaa, siinä on mun nimi. Mutta onneksi mä osaan sensuroida sen. Joo, Jesperin peräsuolen pakoputki. Mitä nyt on? Ei sun nimi on oikeesti natsi. Eikö sun hyvä nimi? Hei mä pyöritän, mitä p***aja? Ai niin jo. Kato nyt! Ei tästä tuu lasta eikä pas... Natsi Rainbow. Joku, ei toi oo Rainbow. On toi Rainbow. Toi on Rainbow. Vittu, onks ne samaa? On. Näitä on samoja näitä. Me ei kumpikaan olla saatu tota liilaa. Kokonaan syö se saa. Mä yritän sulkea. Ei. Täällä Natsivene! I just wanna suck your dick! I don't wanna suck your dick, fucking dick! I fuck suck my own dick if I want. If you know what that fuck is. I mun muna! Se seisoo. Älä nyt! Mun vuoro! Ai! Mun! Ai! Oho. Okei. Joo. Voi vittu. Eli be hunted by people, hunt people. No niin mun vuoko. Senkin porno vitun pilli. Lose your front teeth and skipper. Disney. Oho. Siis missä sulla on mikrofoni? Miksi sulla on mikseri, kun sulla ei ole mikkiä edes? Hei.
Okei, molemmille pitää tulla 1 karkki, sen jälkeen me lopetetaan video. Sori, tästä tuli nyt vähän lyhyempi, koska me ei jakseta tehdä pidempään. Niin, tai mä jaksaisin, mutta mä en vaan kestä näitä tulee. Eli joudutaanko kummatkin ottaa se 1? Ei. Vaan... Tässä on vähemmän. Niin. Eli sä syöt karden. Aha, ahista. Ai niin joo, mä sammunan. Tän jälkeen siis. En tältä henkilöltä, vaan mun Hetkone! Nyt! Oi mikä pilli. Rainbow Cookie. Kato, kun mä nyt spinnaan, jos siihen tulee toi liila, mä otan sen. Mä sanoin. Mun vuoro. Niin se on tää. Have a paparazzi follow you around. Jatka mä voin, teet sä? Koska sä et voi saada enää karkkia. No. Niin, tosin sä jatkat. Okei, mä jatkan tuossa. Gum and bad with Jasmine. Ja toi ei tietää. Mä heitän vaan näitä. Oh! Sä saat pyöräyttää. Please pyöräytä mulle toi liila. Please. Sä näet, se on liila. Näet, se on liila. Se on tää. Ai suklaapaska. Niin. Vittu. Koiran ruoka. Hei, otetaanko kummatkin nää liilat? Siniset siis. Niin. Kippis ja kulaus. Hammasta. Hammasta. Sä miksi? Eiku hetkonen. Ai! Sanottu samaan aikaan. Voi vittu. Joo, tää video oli tässä. Haistaka. Ei. Ja hei. Se, että on spesiaalivideo tän kanavan ensimmäinen video. Niin. Ja spesiaalivideot tulee, no, siitä tahtiin, mitä me saadaan tilaa. Ei me tehdään vaikka 20 tilaa tai 10 tilaa spessu. Mä suostun tekemään suunnilleen tossa 30, sitten menee 50 ja sit siinä. Mulla on itselläni, Okei. se on moro. Moi.